No niin, moikka moi ja tervetuloa tämän viikon Human Design Gene Keys julkis Deep Diveen. Ja jatkamme tämmöisten henkisten opettajien sarjaa. Ja vuorossa meillä on Esther Hicks. Mä en tiedä, onko Esther Hicks miten tuttu kaikille tai ylipäätään niin kuin suomalaisille. Itse olen Esteriä niin sanotusti seurannut varmaan 10 vuotta reilu. Ja hänhän on maailmalla niin kuin aika iso nimi. Ö, Hän on tämmöinen niin kuin opettaa nimenomaan sitä energiaa, millä tavalla me luomme omaa maailmaa. Ja, ja. Häneltä on tullut paljon kirjoja, on tullut muun muassa on rahaan ja menestykseen olevaa manifestointikirjaa. Jos tiedät kirjan Pyydä, niin saat. Se on hänen kirjoittama kirja. Mitäs muita? Siellä on Vortex-niminen kirja. Eli hän puhuu tästä niin kuin energialla luomisesta, mikä osuu todella hyvin hänen Human Design profiiliin, energiatyyppiin, joka on siis projektor. Ja projektorithan on uusin energiatyyppi, eli energiatyyppejä on 5 ja projektor on niistä uusin. Uusin tulokas, onkohan projektorit niin sanotusti aloittaneet sen syntymisen maailmaan joskus 1700-luvulla. Ja projektorit on maailmaan tullut luomaan sitä uutta maailmaa, luomaan sitä, ja tällä hetkellä me nähdään hyvin vahvasti nimenomaan niin kuin se semmoinen, että mitä se elämä ja eläminen on aikaisin ollut ja mihin me ollaan niin kuin viemässä sitä, eli tämmöiseen hyvinvoivaan ja nimenomaan siihen, että me itse luomme sitä omaa elämää sekä omaa hyvinvointia ja me tehdään sitä nimenomaan sen energian kautta. Mentaalinen projektor, eli tarkoittaa sitä, että hänellä on täällä tämä Aashna-keskus on ainakin määritelty. Samoin kuin tämä niin kuin pääalueen keskukset, sanotaan näin, pääalueen keskukset. Ihan tarkasti en muista sitä määritelmää, että mitä kaikkia täältä niin kuin muualta tästä bodygraphista tulee olla määriteltyjä, mutta ainakin niin kuin nämä pään alueen. Eli siellä on inspiraatiokeskus, inspiraatioideat sekä sitten tämä analytiikka, eli kuinka, niin sanotusti kuinka sinä teet sen, kuinka minä teen tämän, miten, niin tämä on mentaalinen projektor tarvitsee, he vastaa niin sanotusti siihen niin kuin ulkopuolelta tulevaan energiaan. Eli he tarvii päätöksentekoon tämmöisen niin kuin soundboardin, eli he tarvii niin kuin puhua se ajatukset, ideat, kaikki ulos. Ja hänellähän on myös purkkukeskus määritelty, mikä on manifestointikeskus. Eli se, että hän on puhumassa manifestoinnista ja nimenomaan siitä, että kuinka sillä energialla luodaan, niin nämä keskukset, en yhtään ihmettele sitä, että hänellä on nämä keskukset täältä määriteltyjä. Nyt jos näet ruudusta, että mä pistän paussin, niin mä laitan paussin ja käyn päästämässä koiran takaisin sisään. Elikkäs, nyt en tiedä näkyykö tässä tämä minun hiiren tuo, eli olen takaisin tietokoneen ääressä ja nauhoittamassa
Joo. Ei, minä en muuten sitten näitä videoita editoi, eli te kuulette kaiken sen, mitä täällä tapahtuu. Ja moni on sanonutkin sitä, että hauskaa on jotenkin kuunnella se, että täällä tapahtuu elämisen ääniä, esimerkiksi koira, tai sitten, että jos minä joudun käymään laittamassa videopaussille, niin minä sitten sanon sen. Minä olen self-projected, eli kaikki, mitä tapahtuu, niin tulee kyllä suusta sitten ulos. Sama kuin Esterillä. Eli hän on täällä puhumassa omia ajatuksiaan ja tuomassa esille niitä omia ideoitaan, sitä inspiraatiotaan, kuin myös sitten sen Aashnan kautta niin ohjaamassa sitä semmoista luomisprosessia, nimenomaan luomisprosessia. Joo. Eli hänellä on, identiteettikeskus on avoin, ei määritelty, ego on ei määritelty, emotionaalinen keskus on ei määritelty, eli täältä hän vastaanottaa muiden energioita ja sitten tuopi täältä sitten viisautensa ulos, mitä hän niin kuin tuntee muista, tuntee kollektiivista, JNE. Ja projektorhan tarkoitti sitä, että on esimerkiksi tämä sakraali keskus täällä on tämmöinen valkoinen, ja valkoiset sakraalikeskukset löytyy niin manifestorilta, projektorilta kuin sitten reflektorilta. Ja se nimenomaan enemmän siihen tekemiseen. Ja Ester, nyt kun Ester on projektor ja hän ei pysty, eli siellä on siihen tekemisen energiaan, siihen hustleiin, niin sanotusti rajoitteita. Eli projektorit ei kykene tekemään, vaan projektorit on nimenomaan tullut opettamaan sitä, että miten me luodaan sitä elämää sillä energialla, eikä vaan pelkästään sillä tekemisellä. Ja jos sä menet kuuntelemaan Esterin häneltä löytyy hyvin paljon ilmaisia YouTube-videoita, joissa hän puhuu tästä energialla luomisesta, niin hän puhuu aina siitä, että kyse ei ole siitä, että mitä sinä teet, vaan miten sinä teet, mistä energiasta sinä otat sitä askelta. Ja ensin niin kun saadaan se energia kohdilleen. Eli tietynlaisesta identiteetistä, kun otetaan sitä askelta, tietynlaisesta energiasta, kun otetaan sitä askelta, niin se askeleen teho on paljon suurempi. Ja hyvin paljon minä tiedän näitä, esimerkiksi nämä 2 edellistä henkistä opettajaa, jotka ollaan käyty läpi tässä sarjassa, eli Kathy Bernstein sekä Amanda Frances, niin sen mä tiedän, että molemmat heistä on kuunnelleet ja edelleen käyttävät Esther Hicksin opetuksia omassa työssään. Todella moni manifestointiopettaja, henkinen opettaja, tämmöinen spiritual success money teacher, niin käyttää Esterin opetuksia. Kannattaa mennä kuuntelemaan. Itsekin käytän Esterin opetuksia. Joo. Sitten lähdetään katsomaan Esterin Gene Keys-karttaa. Ja jos katsotaan tätä siitä suunnasta, että hän on niin sanotusti käyttämässä sitä omaa sielun tarkoitustaan, sitä omaa korkeinta potentiaaliaan. Jos me katsotaan näitä niin sanotusti varjokohtia semmoisina niin kuin haasteina, mitä meillä ihmisillä saattaa olla, missä hän on tullut meitä auttamaan.
Niin, katsotaanpas ensimmäisenä SQ:ta. Meidän sisäinen lapsi, meidän alitajunta. Kun hän kaikista eniten puhuu ehkä rahasta, koska se on just se, missä ihmisillä on kaikista eniten sitä kamppailua. Eli semmoinen inner struggle, mikä näkyy täältä hänen SQ:sta. Ja linja 3 on tullut aktivoimaan nautintoa. Linja 3, kun ollaan SQ:ssa, niin täällä on tämä pleasure, nautinto, mikä on sen sisäisen lapsen ydintarve. Ydintarve ihmissuhteissa, ydintarve elämässä, ydintarve. Ja monestihan meiltä ydintarpeet on tukahdutettu. 0-7 ikävuoden aikaa kuvastaa SQ. Ja siellä on pleasure hänellä. Ja 3. linja kysyy tässä, että jos elämä ei ole hauskaa, jos elämä ei ole nautinnollista, niin mitä väliä? Miksi me täällä sitten ollaan? Miksi meidän kannattaa tehdä töitä tai kannattaa tienata rahaa tai niin, miksi kannattaa tehdä ylipäätään yhtään mitään, jos se ei tuo meille nautintoa? Ja hän puhuu hyvin paljon siitä satisfaction tunteesta, kuin myös hän puhuu paljon siitä, hän opettaa tätä appreciation, linja 6, attractionissa. Ollaan kiitollisia siitä, mitä meillä on jo nyt, mitä on tapahtunut, mitä on ollut, mitä on tullut. Ja eli meillä on toinen jalka kiitollisuudessa ja siellä niin sanotusti appreciation, eli arvostuksessa. Ja toinen jalka on tiiviisti siellä niin kuin kiitollisena vastaan ottamassa lisää. Projektorit, niin kuin yksi haava, mikä projektoreilla on nimenomaan se maskuliinihaava, joka tulee sieltä tuolta sakraalista. Eli sakraali on se meidän maskuliininen osa, ja koska se on meillä feminiininen, niin meillä on, nyt sanoin meillä, koska minä itse olen siis projektori, niin minä olen joutunut todella paljon tekemään nimenomaan sitä hiilaustyötä sen maskuliinienergian kanssa, koska sisäisesti tietää sen, että ei kykene luomaan niillä NS-vanhan ajan tavoilla, niin miten sitten luodaan? Ja siellä on se maskuliinihaava, jossa on nimenomaan se kritiikki, jossa on se itsensä vähättely, jossa on se tuomitsevuus. Ja appreciation on nimenomaan maskuliinienergiassa se, että kun me arvostetaan, kun me ollaan kiitollisia, kun me ihaillaan ja nähdään se hyvä edes siinä pienessä, niin se nostaa sitä sen tekemisen energiaa. Ja maskuliinihan on nimenomaan, se on provider, eli huolenpitäjä. Ei samalla tavalla huolenpitäjä, mikä on feminiini, vaan nimenomaan fyysisesti huolenpitäjä, joka tukee, joka tuo, joka on se provider, toimittaja. Ja mehän saadaan maskuliinienergia lamaantumaan aivan täysin sillä, että me kritisoidaan. Niin projektorit ovat tulleet myös hiilaamaan nimenomaan sitä maskuliinienergiaa ihan kollektiivisesti. Ja projektorit tekee sitä tosi paljon muille, eli kehuu ja tuntee semmoista, niin kuin näkee niin sanotusti sen hyvän, ellei sitten olen jo niin katkeroitunut siihen, että itse ei ehkä välttämättä saa sitä kehua tai arvostusta tai huomioon, mitä niin kuin haluaa ja tarvitsee.
Mutta projektorit, teidän pitää antaa se arvostus ja se kiitollisuus ja se appreciation ja se maskuliinitarve teille itselle ensin. Teidän pitää ensin nähdä itsessänne se. Mutta jatketaan Esther Hicksissä. Eli siellä oli siis attractionissa kutoslinja, freshness ja beauty. Tämä on se, mistä kaikki oikeastaan lähtee, eli ykkös gene key. Ja sieltä noustaan semmosesta nyt ajatus katkesi, mutta elikkä inner struggle. Jos me katsotaan, meillähän on tässä rahakolmio näin päin, eli tienaamissarja, mutta kun me lähdetään hiilaamaan tienaamista ja rahaa, niin me voidaan katsoa rahakolmio myös näin päin. Eli siellä on SQ, joka sisältää meidän alitajunnan, joka sisältää meidän hermoston. Ja kyllä minä näen ne kaksi asiaa, tai hermoston ja alitajunnan kahtena niin kuin eri asiana. Minun on helpompi niin kuin ymmärtää se, kun minä niin kuin olen erotellut ne. Eli täältä löytyy meidän ydintarpeet, täältä me löytyy se, miten meidän hermosto on esimerkiksi muokkautunut runsauteen, miten se uskoo elämään, miten se näkee, mitä se kokee turvalliseksi. Täällä on meidän turvallisuus. Ja meidän turvallisuushan kohdistuu nimenomaan rahaan. Vocationissa meillä on sitten rahahaavat, joita me ollaan tultu hiilaamaan. Täällä on meidän tuo Wounded Healer, eli hän on Wounded Healerissä on tuomassa intiimiyttä sekä läpinäkyvyyttä. Ja hänhän paljon puhuu siitä, että lopetetaan niin kuin tukahduttamasta sitä, vähän niin kuin lopetetaan valehtelemasta itsellemme. Jos me ei tiedetä, missä me ollaan just nyt, niin me ei pystytä shiftaamaan. Eli kaikki lähtee aina sieltä, että tuodaan dishonesty siihen honestiin. Eli rehellisesti sanotaan, että mä en tykkää tästä, mitä mä oon luonut just nyt. Mä en tykkää tästä. Mä en tykkää mun elämästä. Mä en tykkää mun rahatilanteesta. Mä en tykkää siitä, miten mun business toimii. Mä en tykkää mun parisuhteesta. Mikä siellä onkaan? Mikä siellä on tukan? Mistä me tunnetaan häpeää? 3. linja. Eli tuodaan se häpeä. Lopetetaan valehtelemasta siitä tilanteesta. Ja välttämättä tähän ei tarvitse niin kuin toiselle sanoa, kunhan vaan itse tuo sen dishonestin sinne läpinäkyvyyteen. Olet siis rehellinen itse itsellesi. Mikä on sinun elämässä tai jossain tilanteessa semmoinen, mistä sä et nyt tykkää? Life's Workissa siellä on, nyt mä en näe mikä tuo on tuo? Onko siellä doubt? Haastetta, jos se on doubt. Hitsi, miten tulee huonosti tuohon. Mutta doubt tuopi siis epäilyksiä. Doubt. Miten mä sen teen? Ja hänellähän, kun siellä on se mentaalinen projektor ja hänellä on se aasna, niin hänhän puhuu hyvin paljon siitä inquirysta. Eli lähdetään esittämään kysymyksiä. Mutta lähdetään esittämään kysymyksiä aivan eri energiassa. Lähdetään kysymään semmoisia kysymyksiä, jotka ei pidä meitä enää siinä samassa tilanteessa, vaan kun me shiftataan se kysymyksen energia ja kun me lähdetään kysymään toisenlaisia kysymyksiä, me saadaan myös toisenlaisia vastauksia. Eli hänellä on siellä se inquiry ja totuus. Sitten
Tämä on hänen kulttuuri. Kulttuuri Pallurassa 9,5. Haasteena inertia. Tämä, saanko sanoa rumasti, tämä vittu perkele on minulla, minä tunnistan tämän, se on täällä minulla vetovoima Pallurassa. Ja inertian kanssa toimiminen on kyllä, se on välillä aika haastavaa, mutta hän hiilaa sitä minun inertiaa sillä omalla opetuksellaan. Eli inertia on muuttumattomuus. Se on semmoinen niin paikalleen jämähtänyt energia kuin olla ja osaa. Ja sen shiftaaminen sisällä, kun se inertia lähtee menemään, niin se menee niin luihin ja ytimiin. Siellä menee niin luihin ja ytimiin. Ja se on täysin eri tuntunen kuin mitä on determination. Determination ei ole sitä semmoista aktiivista päättäväisyyttä, että nyt mennään niin kuin läpi kiven ja läpi sen harmaan kiven, vaan se on sisäinen determination. Se on semmoinen, tämä determination shiftaa sen inertia-tunteen. Ja se, kun tullaan sieltä determinationista, käytetään sitä työkaluna, niin me päästään, lopputulos on tämmöinen invincibility, eli voittamaton. Ja tämä on semmoinen, mikä voidaan myös suomentaa semmoisena, että niin kun saat mitä haluat. Kun sulla on se sisäinen päättäväisyys, kun siellä on se perseverance, eli sinnikkyys, sisäinen sinnikkyys, niin kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Tai jännä, hänellä on aika paljon, mulla itseltä löytyy kanssa tämä 38, kuin 26, kuin tämä 9. Ja mä tunnistan nämä tunnetilat niin hyvin. Hän on tullut myös, eli 26 invisibility on se lopputulos. Ja tässä tämä on hänen säteily. Tämä on hänen säteily. Hän on tullut puhumaan ja opettamaan niistä näkymättömistä voimista, joita meillä on. Näkymättömät voimat. Ja voidaan olla hyvinkin niin kuin artfulness, eli tämä on nimenomaan tämmöistä taiteellisuutta. Eli hänhän puhuu siitä, että elämä on peliä. Elämä on just sitä, miksi sinä sitä luot, luomista. 26 puhutaan esimerkiksi siitä, että meillä on se semmoinen niin kuin kipinä. Ja kun me asetetaan se kipinä ja valo, eli se toive, kun me asetetaan se meidän sydämen kohdalle, ja kun me sinnikkäästi ja päättäväisesti sitä niin sanotusti isonnamme, eli me tunnetaan, me niin sanotusti täpätään siihen, tap into, niin se lähtee kasvamaan, ja se kasvaa, ja se kasvaa, ja se lähtee vetämään asioita meidän puolemme. Minä katson myös, että täällä on evoluutiossa, hän ohjaa meitä confusionista, eli nimenomaan tämmöisestä mikä on confusion suomeksi? Come on. Epätietoisuudesta, niin mennään imagination. Eli shiftataan sieltä epätietoisuudesta, hämmennyksestä, niin sen mielikuvituksen kautta, artfulnessin kautta sinne illumination, eli saadaan tämmöinen valaistuminen, mikä siellä on.
Hän on myös tullut shiftaamaan meidän kaoottista mieltämme innovaatiolla ja on tullut myös tuomaan tämmöistä ymmärryksen ja anteeksiannon energiaa. Dominance ja synergia, eli on elämän syntymän tarkoitus, joka lähtee automaattisesti aktivoitumaan silloin, kun lähdetään elämään sen ulkoisen työn kautta. Niin nämä kaksi lopputulosta, ja varsinkin täältä tämä purposin lopputulos, mikä on tuo synergia ja communion, niin lähtee automaattisesti vetämään puoleensa kuin myös sitten aktivoitumaan ja näkymään. Eli hän on luomassa synergiaa. Synergian kautta voi olla ajatusten synergiaa. Synergiaa ajatusten, olemisen, tekemisen, tunnetilojen kanssa. Joo. Ja siis kaikkia niin kuin näitä alinsana täällä on tämä varjo. Ja sitten meillä on lahja, mikä on niin sanotusti se työkalu. Ja sitten meillä on valo, joka meillä on se niin sanotusti se lopputulos. Voidaan käyttää myös työkaluna sitä. Niin nämä on semmoisia haastekohtia. Voidaan katsoa haasteina. Mutta ne on myös se, mitä me ollaan lähdetty kokemaan. Se on vähän niin kuin se trauma-minä. Trauma-minä, joka on lähtenyt täältä ytimestä SQn kautta muodostumaan. Eli täällä lähtee nuo meidän haasteet ja se trauma-minä muodostumaan, josta tulee myös se Wounded Healer, kun lähdetään tekemään töitä niin sanotusti universumin työntekijänä tai kun lähdetään tuomaan sitä omaa tarkoitusta esille. Joo. Hän loistaa, kun hän saapi olla vitoslinja niin semmoisessa leadership-asemassa. Joo. Mitä mieltä oot Esther Hicksin Gene-kisseistä? Näetkö sinä hänen opetuksissaan näitä haasteita, mistä hän on tullut meidät shiftaamaan, niin noihin lahjoihin ja valoihin? Freshness on semmoinen niin kuin tuoretta ajattelutapa. Joo, mutta ensi viikolla minua kiinnostaisi katsoa Tony Robbinsin Gene Keysia. Mä tiedän, eikö hän ole manifestin generaattori? Onkohan hänellä, se minua kiinnostaa, että onko hänellä kaikki nuo Human Designin energiakeskukset niin määritelty. Joo. Mutta